mahtavasta miekkarista ja etenkin teille kaikille, jotka tänne olet tulleet. Erittäin siistiä, olen jotenkin nyt ihan liikkiksissä. Ja nyt vielä järjestäjien sana. Yes. Kiitos Katja Kettu. Ja kiitos te kaikki, me kaikki, jotka ollaan tultu tänne näin täyttämään katu kuulemma tuosta Pitkän sillan pielestä aina Aleksanterin kadun suulle saakka. Että sille pieni iso. Kerrataan vielä meidän kenties hieman paksunahkaisille päättäjille. Mikä oli meidän tämän päivän viesti tänään? Oliko se ei leikata? Ei leikata! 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 Tätä voisi kuunnella ihan koko loppupäivän. Mutta meidän tapahtuma on tulossa päätökseen. Mä kiitän omasta puolestani. Mun mielestä meidän on paikallaan tässä kohtaa kiittää Itä-Euroopan romaneja, jotka on suuresti auttanut meidän tämän tapahtuman loppusiivouksessa. Heille iso käsi. Ja mä esittäisin toivomuksen, että sitten tästä lopusta osuudesta, siivousta, huolehditaan yhteisesti, joukkovoimalla. Meillä on tuossa lavan sivussa on siivoustarvikkeita. Antti siellä jätesäkkiä heiluttelee. Että jos voitte jeesata, jätetään paikka siistiksi. Ollaan siisti joukkoliike. Ja tämähän ei pääty tähän. Tämä oli ensimmäinen tilaisuus, jossa me noussiin yhdessä tätä leikkauspolitiikkaa vastaan. Mutta tämä ei pääty tähän. Tämä on alku eikä loppu. Mitä me nyt tehdään, on se, että me järjestäydytään. Jokainen omalla paikkakunnallaan voi järjestäytyä. Keräätte niitä samanmielisiä ihmisiä. Menette mukaan joukkovoimaverkoston toimintaan. Järjestätte itse toimintaa. Ja muistakaa, että meissä on se voima. Meiltä ei voi leikata noin, vaan me voidaan nousta vastarintaan ja meidän täytyy tehdä se. Verkoston puolesta ja omasta puolestani tosi lämmin kiitos teille kaikille, että tulitte tänne. Laittakaa kuvia Facebookiin, Instagramiin, kaikkialle. Jatkakaa tätä taistelua, jakakaa sanomaa. Me ollaan joukkovoima, meiltä ei leikata. Kiitos kaikille!